Tervetuloa seuraamaan otteluennakkoa Veikkausliigan HJK FC Inter. Minun nimi on Mirka Juujärvi ja mulla on täällä haastateltavana Roope Riski. Tervetuloa Roope. Kiitos. Roope, aloitetaan sinusta. Loukkaannut itse kauden avauspelissä Honkaa vastaan. Miten sulla on kuntoutuminen sujunut? Kiitos kysymästä jälleen kerran. Hyvin on sujunut. Ekas matsissa harmittavasti pieni lihasvamma ja nyt sitä ollaan tässä kuntoutettu ja ihan hyvältä näyttää, että nyt pystyy juoksemaan ja vähän potkii palloa jo, mutta tässä pelissä ei vielä kentällä nähdä, mutta sitten toivottavasti pikkuhiljaa tämän jälkeen niin alkaisi olla pelikunnassa, mutta ihan hyvältä näyttää ja hyvältä tuntuu. Hieno kuulla. HJK on aloittanut Veikkausliigan 3 voitolla. Miten itse näet, mikä on joukkueen hyvän tuloskunnon takana? No varmaan ollaan opittu paljon tuossa harjoituskauden aikana, että siellä ei ehkä saatu niin hyviä tuloksia kuin oltaisiin haluttu niissä treenipeleissä. Mutta ollaan opittu ja hitsauduttu yhteen joukkueena ja nyt kun on niin sanottu tosi pelit alkanut, niin on peli alkanut kulkea ja pisteet tullut. Ja aina tärkeää saada hyvä startti kauteen ja se me ollaan saatu. Et kolme peliä, 3 voittoa ja ei vielä päästettyjä maaleja, niin näyttää tosi hyvältä. Fiilis jengissä on hyvä ja peli kulkee. Niin. Joo. Teillä kulkee tosiaan hyvin peli. Ja minkälainen joukkuehenki teillä on? Puhaltaako pukukopissa niin sanotusti hyvät tuulet? Hyvät tuulet puhaltaa kyllä ja on puhaltanut alusta asti. Että meillä on ollut tosi hyvä niin kuin joukkuehenki ja yhteishenki ihan kauden alussa lähtien, vaikka on paljon uusia pelaajia tullut ja muutamia isoja persoonia lähtenyt, niin siitä huolimatta niin hyvä joukkuehenki, mikä on täällä ollut useamman vuoden, niin on kyllä säilynyt ja ei ole mitään valittamista. Hyvät tuulet puhaltaa kyllä. No niin, hienoa. Hyvä. Lumme Energia valitsee jokaisessa HJK:n kotiottelussa hyvän tuulen pelaajan. Minkälainen sun mielestä on hyvän tuulen pelaaja? Hyvän tuulen pelaaja varmaan kuulostaa ainakin sellaiselta, että pelaa niin kuin hyvällä fiiliksellä, hymyhuulilla ja peli kulkee siinä ohessa. Kuulostaa siltä. Joo. Onko teidän joukkueessa joku erityisesti, joka sulle tulee mieleen? Varmasti meillä on moni. Meillä on tosi hauskoja tyyppejä monia ja positiivisia äijiä. Mun lisäksi varmaan Jairo on ainakin yleensä sellainen tosi positiivinen ja energinen tyyppi. Et niin kuin fyysisesti kuin henkisestikin energinen, että näkee, että se kirmaa ympäri kenttää ja sitä aina kopissa on hymyhuulilla, ei tää läppää monelle eri kielellä. Joo, siinä tulee kaikille vähän semmoinen hyvä fiilis, kyllä, on kyllä. Tunnelman kohottajasta. Lauantaina Lumme Energia ottelu isäntänä ja teillä vastassa on Inter Turusta. Onko Interin kohtaaminen sulle entisenä Tepsin pelaajana jotenkin erityinen? On se tietysti joo, että on kuitenkin kasvanut siinä kulttuurissa, että oli se vastakkainasettelu Interin ja Tepsin välillä. Ja nuoresta pojasta asti, kun olen edustanut Tepsiä, niin siitä Interistä kasvoi vuosien varrella totta kai semmoinen vihollinen. Ja itse en uusesti Interille hävinnyt, että kyllä ne matsit on aina niin kuin sytyttänyt. Ja mun vanha juniorivalmentaja Marko Rajamäki Rapa oli aina kertoi meille pojille, että Interille ei saa hävitä. Ja sen mukaan mä oon niin kuin, ja se mun Tepsin ikäluokka on kasvanut niin kuin sen fraasin ympärille. Ja se varmaan näkyy silloin 2010-luvun Tepsissä. Et me yleensä aina voitettiin ne derbyt ja kairattiin ne tulokset sieltä, vaikka ehkä lähtökohtaisesti oltiin altavastaajina joissain tilanteissa. Mutta kyllä se on aina spesiaali, vaikka nyt HJK:ta edustaakin, niin silti Inter herättää aina tunteita. Joo. No minkälaista ottelua odotat nyt tulevasta Interin ottelusta? Varmasti tulee mielenkiintoinen peli, että kaksi laadukasta joukkuetta pelaa täällä ja varmasti tulee tasainen kamppailu, mä uskon niin kuin ne meidän alkukauden pelitkin on ollut aika tuloksellisesti tasaisia ainakin, niin nyt mä luulen, että me saadaan pelillisestikin hyvä haaste, että Inter on laadukas joukko ja hyvä joukko. He tosi kävi täällä pelaamassa yhden pelin ja siitä ei saanut tulosta, niin toivotaan, että ei ole peli päällä lauantainakaan. No. Ketä HJK:n pelaajaa kehottaisit erityisesti tarkkailemaan nyt tulevana lauantain pelissä? Meillä on paljon uusia pelaajia. Jos joku ei ollut vielä kauden avauksessa täällä paikalla, niin nyt ollaan taas kotikentällä, niin näitä meidän uusia pelaajia
Fabian Serranes, Bojan Radulovic. Ja sitten totta kai nämä konkurit, jotka on palannut takaisin, Jukka ja Joona ja uusi maalivahti Connor Hazard. Meillä on paljon uusia laadukkaita, tosi hyviä pelaajia. Sitten siihen myös mausteena paljon omia junnoja, jotka on pelannut alkukaudella hyvin. Esimerkiksi Johannes Ylikokko, Kasperi Terho, näitä tyyppejä. Niin kannattaa pitää silmät auki läpi peliä, että siellä on niin monta pelaajaa, että vaikea yksittäistä pelaajaa nostaa sieltä esiin. Että koko joukkuetta kannattaa kyllä seurata. Mielenkiintoinen pelitulos tässä. Kyllä, ihan varmasti. No mitä siellä Interin puolella, onko siellä jotain semmoisia? No siellä on kans totta kai, kaikki tietää, Petteri Forssell pelasi ennen tämä HJK:ssa. On läpi Suomen varmasti kaikki tietää Pefon ja siinä on kyllä sellainen pelaaja, jota Interistä kannattaa seurata. Ja sitten totta kai Benjamin Chelman, varmasti liigan niin paras tai parhaimpi hyökkäjiä, ainakin omaan mieleen monipuolinen. Vahva, nopea, hyvä tekemään maaleja. Viime vuonna taisi voittaa jaetun maalikuninkuuden, niin siinä on ainakin kaksi pelaajaa. Ja sit heillä on myös monia lupavia nuoria pelaajia, jotka on murtautumassa niin sanotusti veikkausliigakentille. Niin varmasti nähdään molemmissa joukkueissa erittäin mielenkiintoisia pelaajia ja laadukkaita pelaajia. Joo, jännä peli tulossa. Kyllä, ja varmasti hyvä semmoinen paljon kokeneet pelaajia, mutta sitten myös nuoria pelaajia, niin varmasti mielenkiintoinen kohtaaminen. Kyllä. No hei, mennään vielä vähän ympäristöasioihin. HJK on kaikki kotiottelut on hiilineutraaleja jo tänäkin päivänä. Ja miten sulla siellä omassa arjessa näkyy nämä ympäristöasiat? Tuo on hieno juttu klubilta, että on toi hiilineutraali ottelutapahtuma. Et pakko arvostaa HJK siinä mielessä. Ja mitä omaa, niin kyllä mä yritän kans mahdollisimman vastuullisesti elää. Et häpeäkseni joudun myöntämään, että on kuitenkin yksityisautoilija, mutta nyt kun kevät on tullut ja kesä alkaa, niin otetaan pyörä alle ja jätetään auto parkkiin. Se varmaan on se suurin, mitä mä nyt pystyn tähän nopeasti heittämään, että koitetaan polkea treeneihin tästä lähtien. Kyllä. Nyt on hyvin noi tietkin puhallettu hiekasta pois. Jes. Kiitos koko Lummenergian puolesta, että saatiin haastatella sua, Roope. Ja kiitos kaikille katsojille ja nähdään lauantaina sitten Bolt Arena.